oikein paljon tervetuloa katsojat seuraamaan toista jaksoa jo. Miettikää, toinen jakso jo. Tai video. Ja tänään me avataan paketteja. Ja player pickejä. Nyt alkuun 5 player pickejä. Lähdetään katselemaan. Hoiberg. Tulevia SBCtä varten ihan kelpo. Fodderia. Botman. Ei ole nyt ihan parasta tuuria ollut nyt. Lähdetään nyt takaa eteenpäin. Munien. Hei, come on, EA. Missä hyvät pikit on? Joe Hanson on niin vähän parempaa. Ja sitten vielä viimeinen pelasta mut. Ei jumala. Kuinka surkeita nää nyt oli tällä kertaa. Ja täältä tullut. Mutta onneksi meillä on paketteja. Me ollaan nyt ison kysymyksen äärellä. Onko se Iker Muniain, Thiago Silva vaiko Sunil Shetteri? Nacho Fernandeskin toisaalta. Siihen tarvii kyllä paljon siihenkin tarvii. Mites Felipe Adar? Ei Felipe ei kyllä tarvita missä. Täältä Voyer Chesnikin. Mitäs se tarvitsee? Chesnikin voisi periaatteessa heittää tuonne, koska maalivahtiosastokin tarvitsee kuitenkin jossakin vaiheessa vähän lisää. Joten lähdetään. Tää on tuonne pakettiin ja SBC:ten teko. Tämä ekana single draft tokeni. Kiitos. Saadaan tehtyä full draftin videokin jossakin vaiheessa saan tehtyä teille. Rakkaat katsojat. Aloitetaan surkeimmasta. Gold back. Katsotaan nyt, että saadaan lisää minuutteja, niin tälleen kaikki. Nelson Semedo. Musta tuntuu, että tämä intialaishyökkäjä on aika hauska SBC tehdä. Ja tästä vaan parempaa. Ekana 80 plus X2. Englanti strikeri. Watkins onko? Kyllä Watkins. Seuraava. Pakosta parempi kuin äsken. 80. Ei kyllä pakosta. Belgia strikeri. Onko Lukaku? Ei kun Openda. Luis Openda. Sanchez. Ei kyllä nyt ole hirveän hyvää tuuri ollut näissä paketeissa. Sitten vielä 81 X2. Saksa Kämi. Arsenal. Tästäkin Kai Havertz. Ei kyllä, ei nyt ei lähe kyllä. Viimeinen paketti pelastako. Kasi3 X2. Ei. Tässä ei ole mitään järkeä, kuinka surkeita nämä paketit on. Zero Immobile. Sekään ei ole enää 86. Voi. Ja Sven Botman. Hässäkin kotias. Joo. Seuraavaksi me lähdetään sitten me lähdetään managerin ostoksille. Näinhän se on. Ei SPC kun Transfer Marketilla. Consubles Manager. Ei kun ihan seuraava managereja. Ja pitäisi olla kyllä pakostakin tässä pelissä on japanilaista valmentajaa. Aivan kalliita loppupeleissä. Coinsia ei nyt hirveästi oo. No, on kalliita.
Otetaan sut siitä. Saadaan halavalla. Kiitos. Norakava. Ja sit me tarvitaan. Katsotaan jos meillä ois. Mennään tonne klubiin. Sterlinginkin muuten saa nostettua 90. Filippe Martins lähtee nyt. Hei hei. Ja tilalle tulee tämä japanilainen. Eihän mulla ollut tällä varmaan hyvää. Ei. Sitten Norkava. Plus manager liikaksi. Täältä oisko meillä Intian pääsarja? Näyttää heikolta. Onko tää joku Korean ykkösliiga? Kyllä mun nyt pakko olla. Eihän tääkään mikään. Onks tää Intia ykkös? Tää on Intian ykkösliiga. Noniin. Mutta nyt me ollaan siis, nyt on squadi mielessä. Elikkä me tarvitaan Bundesliga johonkin väliin. Ehkä toppariksi. Hyökkääjäksi nyt tulee sitten semmoinen intialainen kaveri. Otetaan nyt Griezmann pois tuolta. Griezmann pois. Ja tehdään meidän intialainen kaveri täältä. Missäs hän on? Olisiko tää ketään Bundesliigaa, ketä vois kans tää, vai pitääköhän vaan lähteä hommaamaan? Chesney, Muniain, Sheteri. Tääkin ois itse asiassa loppupeleissä aika hyvä päkki. Tonkin vois tehdä Bundesliga totsi nyt tietenkin. Joo, seuraavaksi me tehdään Sheteri. Eli 87 overallin jengi pitäisi saada kasattua. Se nyt ei mikään ongelma ole. Siksi meillä Harry Kanekin heittää menemään, mutta nyt vaan Fodderia. Nyt vaan Fodderia menemään sinne. Immobilet oli se mahdollisempi pitää, kun se on Ranska, mutta sekin on jossakin olisi pakko heittää. Hoiber, Botman, Pariisi, Gertruida, Adeyemi, Icardi, Trent. 86 vieläkin. Kyllä tähän tilalle pitää selvästi heittää nyt jotakin muuta. Olis. Ja nyt on 87. Come on. Sairas. Siis aivan sairas pelaaja. Sunil Shetteri. Voisi sanoa, että ei ole ennen ollut varmaan ikinä intialaista pelaajaa avauksessa. Ainakaan omasta tahdosta. Ja nyt semmoinen kaveri sitten löytyy tuolta. Ja eiköhän me nyt tähän videon loppuun vielä oteta yksi kunnon paketti vielä täältä. Eli eihän me nyt videota tälleen voi lopettaa. Että kyllä mä on pakko sieltä nyt ottaa vielä. Hommata se. 85 plus X3 pelaajapaketti. Se on itse asiassa korkean ratingin pelaaja. Eikä vaan niin oulu, kun se on tuolta Intiasta, että ei sieltä muuten oikein tuu kyllä hyviä pelaajia, ei sitä tekemälläkään, mutta tää kaveri nyt siellä.
Nyt pitää vähän miettiä. Ketä se oikein laittaa. Kun ei nyt aivan liikaa kuitenkaan oo tätä fodderia, mutta kyllä toi vielä voidaan laittaa. Nyt vaihtopenkki heikentyy, se nyt on selvä. Riittääkö tää? Se riittää. Eikö Richarlisonia voi laittaa? Oh. Shit. Okei. Vaihtopenkiltä lähtee Casemiro. Cavalieri. Nyt pakko laittaa tästä joku yksi. Tai niin, tästä tulee 3. Niin. Ja sitten vielä viimeisten kertaa tähän päätetään. Tää on hyvä tämmönen. Aina päättää video johonkin hyvään, niin se voi tulla Valioliiga, Ranskan liiga, Serie A, Bundesliga tai La Liga. Ei kun Heung-min et sä jaksa. Tupla walkoutti. Luka Modric. Oh shit. Ajattelin, että olisi ollut hauska saada videoita huikeita pelaajia paketista. Otsikoksi, mutta ei tää nyt kyllä ei. Ei. Miten mä voin pelastaa tämän videon vielä? Siis tää on aivan floppina paketit. Voi. Mä en tiedä miten tää voi enää pelastaa. Tää oli aivan farssi. Pato Glory Premium Gold Pack Edge. Eiks me saatu 87? Taas vielä tommon. Tää on Heung-min tommosen. Ja mitä sieltä tuli. Nyt tän viimeisen on pakko pelastaa tää. Tästä ei tuu yhtään mitään. Voi. Let's go! Kiitos. No tää pelastui. Nyt saadaan otsikko tästä. Let's go. Erling Haaland. Kyllä kannattikin heittää yksi on tänne menemään. Täältä saa sitten taas varmaan tehdä vähän pikkejä. Sieltä saa vähän dankista. Sieltä saa vielä vähän rahaakin kaupan päälle. Tää video oli tältä kertaa. Kiitos kun katsoitte. Me nähdään ensi videossa. Se on siihen asti. Moi!